Finnish is not boring. Let's learn numbers with the help of song. First, listen to the song without subtitles and translation. Yksi, kaksi, kolme, pieni koira pomppii. 4, 5, 6, Mio löytää uuden luun. 7 ja 8, tassut menee tanssimaan. 9 ja 10, nyt me laskemme uuden luun. 7 ja 8, tassut menee tanssimaan. 9 ja 10, nyt me laskemme uudelleen. Now listen to the song with subtitles. Yksi, kaksi, kolme, pieni koira pomppii. 4, 5, 6, Mio löytää uuden luun. 7 ja 8, tassut menee tanssimaan. 9 ja 10, nyt me laskemme uuden luun. 7 ja 8, tassut menee tanssimaan. 9 ja 10, nyt me laskemme uudelleen. Now listen to the song with subtitles and translation. Yksi, kaksi, kolme, pieni koira pomppii. 4, 5, 6, Mio löytää uuden luun. 7 ja 8, tassut menee tanssimaan. 9 ja 10, nyt me laskemme uuden luun. 7 ja 8, tassut menee tanssimaan. 9 ja 10, nyt me laskemme uudelleen. If you like this way of learning Finnish, let me know in the comments.